Kärpät saapuu parhaiksi jäälle. Kärpät on täällä jo hetken aikaa luistellut. Joukkueiden ensimmäinen kauden kaiken kaikkiaan neljästä kohtaamisesta tänään edessä. Nutivaara, Tuppurainen käy taklaamassa Davis. Davisin syöttöpyörällä joutuu pysäyttämään vauhtinsa. Tarkki ei saa pysäytettyä ja Lukolla on kova meininki. Ja siinä on paikka Mika Pyörälällä. Pirnes tarjoilee ja Pyörällä lähietäisyydeltä pääsee kokeilemaan, mutta vahvassa vireessä oleva Tuomas Tarkki kuitenkin pystyy torjumaan Eminger. Ja Kärpät tulee neljän pelaajan voimin keskialueelle, mutta Junttila hakee uuden vauhdin ja tuleepa näppärästi mikä soolo, mutta ei kuitenkaan tekopaikkaa. Tällaisia sooloja Junttilalta on viime vuosina totuttu näkemään ja muutama aivan upea soolomaali. Viidellä viitta vastaan pelissä. JYP voittaa aloituksen hyökkäyspäädystä. Luoma, Salonen. Salonen lähettää maalille ja Miika Lahden paikka, mutta Iiro Tarkki kestää. Ja lähtee Auvinen vain rännin kautta purkamaan ja sehän onnistuu. Poukkula levittää vasemmalle kaistalle. Topi Nättinen hakee poikittaissyöttöä ja siinä on sohlata Eminger kiekon omaan reppuun. 18 minuuttia täyttyy ensimmäisestä erästä. Laatikainen avaa Donskoille. Donskoi menee helpolla. Salmi on ohi. Sitten Donskoin tasapainoa horjutetaan ja Tarkki seikkailee. Jonas Donskoi ei viimeistele. Nyt ei maltti riittänyt Donskoilla. Spänglauko, Junttila, Kemppainen! Eikä vieläkään kiekko mene reppuun. Pieni maltti, kun olisi ollut lisää tuossa tilanteessa Donskoilla, niin olisi päässyt ujuttamaan kiekon sisään. Tässä näin olisi ollut aikaa viedä vielä enemmän keskustaa kohti. Tarkki kuitenkin oli kohtuullisen kaukana tolppien välistä. Kubacekin ja Pielmanin ohi kiekko keskialueelle. Viitanen suttaa kiekon Homlille. Puljujärve! 0-1 komea on Iivan Homlin esityö. Ja tämä maali menee aivan täysin JYP-puolustaja Mikko Viitasen piikkiin. 16-vuotias Jesse Puljujärvi lataa kauden kolmannen maalinsa. Ottelu on vasta 9. Puljujärvelle. JYP nappaa kiekon kärppäalueella Perrin. Perrin hakee Pielmania. Pielman nyt kulmassa kiekon kanssa. Syöttöpaikkoja ei ole. Laukaus lähtee ja kiekko pomppii onnekkaasti maaliin. Merkataanko se sitten Erik Perrinille? Pielmanin laukaus lähtee kaukaa P-pisteen yläkaarelta. Ja pomppaako se jopa Lasse Kukkosen kypärästä? Lasse Kukkosen päälaesta kiekko maaliin. Eminger. JYP karvaa kiekon, Perinin ketju jäällä, mutta sen jälkeen lähtee kärppähyökkäys. Julius Junttila, Spang toiselta puolelta hyökkäykseen mukaan. Esa Pirnes tulittaa tämän kauden avausosumansa. Ampuu kaukaa, ampuu kovaa, ampuu tarkasti. 1-2 lukemat maalintekoaika, 34-51. Pirnes pomppasi suoraan vaihtoaitiosta tähän hyökkäykseen. Edelleen Tuppuraisella kiekko pysyy sitkeästi, mutta sen jälkeen harha syöttö, Hännikäinen juuri liukuu pois siitä paikasta, mihin kiekko on tulossa. Tuppurainen, Donskoi hakkaa Tuppuraiselta kiekon pois! Julius Junttila laukoo ja siinä on Kärpillä erinomainen tekopaikka. Heti kolmannen erään ensimmäiseen vaihtoon. Edessä odottaa Markus Poukkula. Jättö Nättiselle. Hyvä on Nättisen vauhti, mutta kulma on pieni, mistä laukaus lähtee. Pikkusähinä kuitenkin tulee kärppämaalille. Topi Nättinen hukkaa loistavan tekopaikan. Ampuu suoraan korkeuksiin ja pääty pleksiin. Manninen. On Daryl Boys pelaamassa Miika Lahden paikalla Hännikäisen ja Tuppuraisen välissä. Voi olla, että Marko Virtanen siirtyy kolmen ketjun pelutukseen tässä lopussa. Boys yrittää rusikoida kiekkoa maaliin ja nyt onkin mielenkiintoinen tilanne. Maali on siirtynyt pois paikaltaan. Jari Levonen ottaa tyynesti tämän tilanteen. Ei ainakaan heti näyttänyt, että videolle mentäisiin, mutta katsotaanpa, mikä sitten lopullinen tuomio on. Nousee kiekko korkealle. Tuleeko se pelattavaksi? Kyllä se pomppii siihen P-pisteen kaaren tasolle. Hännikäinen, Tuppurainen takaisin. Hännikäisen, joka kiertää Donskoin ja kiekko maaliin! Menee
tulee se lopulta Kärpille toinen oma maali tänään. Ensimmäinen meni Lasse Kukkosen päästä ja tämä menee jostain varusteista. Markus Hännikäinen merkataan maalin tekijäksi. Hännikäinen, joka on plus-minustilaston kärkinimi koko SM-liigassa ja on noussut pistepörssissä jo 10 parhaan joukkoon. Ja katsokaa näitä tuuletuksia ja tätä tahtoa, mikä Hännikäisellä on. Peter Hubacek on tehnyt 6 viime otteluun 4+3 tehopisteet ja Kemiläinen ei ratkaise peliä. Oliko vähän liiankin kova vauhti, ei saa rystyltä nostettua ja Perrinin virhe tulee tässä näin. Ivan Huml polkee, jättää ja nyt on Speng vapaana. Kärpät voittaa! Erik Perrinin virheen jälkeen vasta hyökkäys käynnistyy ja kaunis maali. Kärpät tappaa 3 voittoa tällä viikolla ja katkaisee samalla jyväskyläläisten kotipeli voittoputken. Se jää 7 ottelun mittaiseksi. Jatkoaika ehti vanhentua 1:05.